No, varmaan siksi, että nyt on tullut pelattu tosi paljon täällä samoin pöydillä, pikkuhiljaa rupeaa niin kuin pääsemään käsiksi pöytiin ja muutenkin peli rupeaa tuntuu hyvältä pikkuhiljaa. On ollut huonojakin pelejä, mutta sitten, että niin kuin, kyllä sitten siitä lähtee aina, kun pelaa tarpeeksi kauan ja tottuu pöytiin ja olosuhteisiin. No jotain muuta kuin olla täällä ja katsoa näitä pelejä, että mieli pois hetkeksi pelistä ja niin, niin sit vaan koittaa keskittyä, kun pääsee sinne pöydän ääreen takaisin. siitä se sitten lähtee taas. No, tykkään tosi paljon. Täällä on hyvät olosuhteet, aina pääsee reissaamaan joka paikkaa. Kivoi kavereita nähdä niin kuin pitkästä aikaa, kerran vuoteen, monta kaveria täälläkin, ketä tuntee ja tykkää hengata, niin todella, todella mukavaa.